Tiesitkö, että Eduhaussilla on yli 100 etäkoulutusta joka kuukausi? Etäkoulutukset on suunniteltu kiireisen ammattilaisen tueksi. Varaa omasi, niin saat kutsun kalenteriin. Etäkoulutus järjestetään aina kouluttajan kanssa Teamsin välityksellä. Sun tarvii vaan ilmestyä paikalle silloin, kun Teams-kokous alkaa. Siellä on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja keskustella aiheesta kouluttajan ja muiden osallistujien kanssa. Sulla tai sinun organisaatiossasi on käytössä yksi tai useampi näistä aihealueista. Näet Eduhausessa vaan ne aihealueet, jonne sinulla on oikeudet. Videot on tuotettu ammattimaisesti ja ne ovat aina ajan tasalla. Nyt vaan reippaasti kokeilemaan. Nähdään!